Tervetuloa tosiaan munkin puolesta. Ja nyt kun Teemu on meille näyttänyt, miten ohjelma asennetaan ja mistä se käynnistetään, niin lähdetään katsoa vähän tarkemmin sitten sisältöasioita. Eli nyt kun ohjelma käynnistyy, niin tässä oikealla puolella, anteeksi, vasemmalla puolella näkyy tällainen käsi kädessä kuva, joka tulee joka kerta käynnistäessä. Ja siihen nyt ei liity mitään muuta kuin Continue-näppäin, jota painetaan, jolloin päästään sitten tähän oikealla puolella ruudussa näkyvään sisäänkirjautumisikkunaan, joka vaatii joka kerta käyttäjätunnuksen ja salasanan. Ja se on nyt sitten kaikille tämä sama. Eli käyttäjätunnus on LTCF User. Ja tässä on huomioitava nämä isot ja pienet kirjaimet, ja salasanahan on sitten täsmälleen samanlainen. Ja tämä kannattaa nyt painaa mieleen, ja me laitetaan kyllä nämä sitten tuonne yhteistyötilaan myös. Itse asiassa siellä taitaa jo löytyäkin tämä esitys PDF-muodossa, niin sieltä pystyy sitten tarkistamaan, ja toki meiltä voi kysyä, jos ei nyt sitten tästä tilanteesta jää mieleen. No niin, ja sen jälkeen ensimmäisellä kerralla, kun tänne kirjaudutaan, niin ohjelma muistuttaa englannin kielellä, että toimintayksikön ID pitää syöttää ennen kuin pystyy mitään muita toimintoja käyttämään. Ja tässä nyt sitten ensimmäinen tällainen hassu asia, eli kaikki varoitukset ja ilmoitukset tulee englannin kielellä, mutta sitten nämä valintanäppäimet on tässä kohtaa kuitenkin jo suomeksi. Eli vastaamalla kyllä päästään sitten syöttämään näitä toimintayksikön tutkimustunnuksia ja nimiä ynnä muita. Ja tämä on nyt sitten asia, joka vaaditaan vain ensimmäisellä kerralla, kun tätä ohjelmaa käynnistetään. Eli ihan ensimmäisenä valitaan alasvetovalikosta maa, Suomi. Ja kakkoskohta toimintayksikön tutkimustunnus, niin tämä on nyt sitten tällainen nelinumeroinen luku, mikä valitaan myös alasvetovalikosta, ja tähän meidän pitää palata myöhemmin tarkemmin, ja toivotaan varmasti vähän sairaanhoitopiirien yhteyshenkilöiltä sitten apua tähän asiaan, että me todennäköisesti täältä käsin sitten annetaan ne numerot, mutta se, että miten ne sitten saadaan varmasti oikeisiin kohteisiin, niin sitä pitää vielä vähän tässä hioa. Mutta me palataan viimeistään ensi viikon alussa asiaan sitten tarkemmin. Eli sitä ei sinänsä tarvitse nyt vielä murehtia. Toimintayksikön nimi tulee sitten seuraavaan kohtaan. Ja nyt niin kuin käsikirja meitä opasti, niin tässä käytettäisiin lähtökohtaisesti sitä yksikön omaa TOPI-koodia. Ja jos sellaista ei syystä tai toisesta ole olemassa, niin sitten voidaan käyttää toimintayksikön nimeä, eli sitten kirjoitetaan se virallinen nimi. Ja täällä oli nyt muistutus vielä, että vaan kirjaimia ja numeroita käytetään, että ei mitään erikoismerkkejä sitten siihen nimikohtaan. Ja varmaan sitten tullaan jossain vaiheessa tarkastelemaan sellaista asiaa, että poistetaanko nämä nimi- ja tutkimustunnustiedot ennen kuin tiedot lähetetään ICD siihen eteenpäin. Mutta tässä vaiheessa ne tulisi tänne ohjelmaan kirjata. Vielä viimeisenä valitaan kalenterista tutkimuspäivä, ja sen jälkeen hyväksytään painamalla accept. Ja sen jälkeen tämä toimintayksikön nimi ja tunnus, mikä on tässä syötetty, niin näkyy siellä ohjelmassa aina vasemmassa alareunassa tuollaisella vihreällä pohjalla, ja se näkyy siellä joka kerta, kun sitä ohjelmaa käyttää. Et sieltä voisi aina tarkistaa esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, että olisi useampi toimintayksikkö tallennettavana yhdellä henkilöllä, niin voisi aina sieltä varmistaa, että on oikeassa asiassa. No, nyt ollaan päästy jo niin pitkälle, että päästään vihdoin katsomaan näitä varsinaisia toimintoja. Eli ihan ensimmäinen asia on se kielenvaihto suomeksi. Valitettavasti se englanti on oletuskieli, ja nyt näyttää siltä, että joka kerta kun tämän ohjelman käynnistää uudestaan, niin se pitää valita se kieli uudestaan, eli ei muista sitä suomen kieltä. Ja se tapahtuu sieltä ihan vasemmasta yläkulmasta valitsemalla language ja sieltä sitten finish. Suhteellisen yksinkertainen toimenpide. Sen jälkeen oikeastaan kaikki tietojen tallentamiseen ja muokkaamiseen liittyvä tapahtuu tuon data-valikon kautta. Ja nyt puhutaan siis tästä kakkoskohdasta. Eli jos toimintayksikön nimeä ja tunnusta olisi tarve päästä muokkaamaan, ja nämä on nyt niitä tietoja, mitä siellä
ensimmäisellä sisäänkirjautumiskerralla, eli tässä äskeisessä kalvossa esitettiin, niin jos näitä tietoja pitää syystä tai toisesta päästä myöhemmin muokkaamaan, niin se tapahtuu sitten täältä datavalikosta valitsemalla toimintayksikön nimi, tunnus ja muuta. Mutta jos näissä ei ole mitään muokkaustarpeita, niin sitten tällä tiedolla ei tee yhtään mitään käytännössä. Sitten nämä varsinaiset tallentamiseen liittymät toiminnot, eli toimintayksikön tietojen ja asukkaan tietojen tallennus, yhteenvetoraportti ja tietojen siirto THL, niin ne on nyt ne asiat, mitä lähdetään tässä käymään tarkemmin läpi, ja niitä sitten vielä demonstroidaan erikseen. Toimintayksikön tietojen tallennus tapahtuu nyt sitten taas täältä valitsemalla data ja toimintayksikön lomake, sen jälkeen täytä kautta muokkaa, jolloin saadaan aikaan tämän näköinen ikkuna. Ja siellä nyt sitten ylälaidassa näkyy nämä paperilomakkeesta tutut 6 osiota A-sta F-kirjaimeen. Ja niin kuin ehkä joku tarkka huomaa, niin siellä se F-tutkimuksen tekijät on hypännyt vähän pois riviltä johtuen nyt ihan siitä, että suomen kielellä nämä ilmaisut on niin paljon pidempiä, että ne ei vaan mahu sinne samaan linjaan, että me vielä vähän katsotaan, että voidaanko me tälle asialle jotain tehdä, mutta se on nyt lähinnä tällainen kauneusvirhe tässä kohtaa. Kaikki toimii kyllä ihan niin kuin pitääkin. Ja tässä kohtaa oikeastaan sanottako, että tutkimuspäivä ja toimintayksikön tutkimustunnushan siinä nyt näkyy sitten niiden alussa syötettyjen tietojen perusteella, niille ei tarvitse tehdä mitään. Ja sen jälkeen lähtee sitten kysymykset etenemään samassa järjestyksessä, kun ne niissä paperisissa lomakkeissakin on. Ja kirjoitusasultaan ne on myös kyllä pääsääntöisesti ihan täsmälleen samat, kun ne on paperilomakkeissa. Nyt heti ehkä tässä ensimmäisellä sivulla on se poikkeus, eli tämä yksikön omistaja, niin siinä on jouduttu vähän sitten mahtumissyistä myös tilanpuutteen takia sitä sanamuotoa muuttamaan, mutta on lienee ihan ymmärrettävissä kuitenkin, että siellä on yksit voittoa tavoitteleva ja sitten yksityinen ei-voittoa tavoitteleva, että ne on nyt vähän lyhennettynä tässä kohtaa. Sitten tärkeä huomio, eli kun lähdetään siirtymään näistä kirjaimilla varustetuista osioista toiseen, niin tämä ohjelma varoittaa, jos sieltä on joku kenttä jäänyt kokonaan täyttämättä. Ja ne on sitten merkattu tuollaisella viininpunaisella sävyllä ne puuttuvat kentät. Mutta jos tässä kohtaa ei ole kykenevä täyttämään esimerkiksi sitä puuttuvaa kohtaa, niin voi tämän varoituksen ohittaa painamalla OK, jolloin ne kaikki muut tiedot kyllä sinne tallentuu. Ja sitten on mahdollista jatkaa eteenpäin, mutta toki on suotavaa, että kaikki kohdat olisi täytetty ja sen takia siitä tässä myös muistutetaan. Ja edelleenkin varoitukset tulee sitten englannin kielellä. Tässä vielä esimerkkinä nyt sitten tämä D-toimintayksikön infektioiden torjuntakäytännöt osio, ehkä muistatte, että paperilomakkeissa niin se oli monisivuinen, niin täälläkin se on nyt monisivuinen, eli näiden osioiden alla voi olla sitten vielä useampia, niin kuin tässä näkyy osat 1:5. Mutta siellä löytyy sitten myös samassa järjestyksessä ne kaikki paperilomakkeelta tutut kysymykset. Olisiko tässä kohtaa jotain kysyttävää? Mennään sitten asukkaan tietojen tallennukseen. Eli tämä lähtee nyt käyntiin ihan samalla kaavalla kuin edellä esitetty, eli asukkaan lisääminen tapahtuu valitsemalla data ja asukkaan lomake ja lisää uusi. Ja tästä samasta valikosta nyt lyhyesti sanon, että sieltä löytyy sitten etsi muokkaa toiminnot, eli jos saman toimintayksikön alla on useampi asukas tallennettu, niin niitä pääsee sitten valitsemaan täältä samasta valikosta, mutta lähdetään nyt liikkeelle siitä, että lisätään uusi asukas, jolloin saadaan näkyviin tämän näköinen. Ja ihan samalla kaavalla tässä mennään kuin paperilomakkeissa, eli on myös 3 osaa, mitkä näkyy tuolla ylhäällä erillisinä välilehtinä. Siellä on asukkaan tiedot, antibioottitiedot ja
hoitoon liittyvät infektiot, tiedot. Ja asukkaan tiedoissakin on sitten osa 1, osa 2 ja samoin näissä antibiootti- ja infektiotiedoissa niin on näitä alaosioita luvassa. No, tässä nyt on muistutuksena, miltä se näyttää paperilla. Eli näitä samoja tietoja lähdetään nyt sitten siirtämään sähköiseen muotoon. Ensimmäinen tarkempi huomio asukkaan tiedoista, eli siellä nyt oikeastaan se ensimmäinen täytettävä kenttä on se toinen lokero, asukkaan tutkimustunnus. Ja sillä tarkoitetaan nyt sitä yksilöllistä numero- tai kirjain- tai numerokirjainyhdistelmää, joka on listattu sinne osastolistaan, johon kootaan kaikkien osaston asukkaiden tiedot, niin näiden pitää nyt täsmätä, samoin kuin toki se sama numero pitää löytyä siitä paperilomakkeesta. Ja tämä nyt ihan siltä varalta, jos jostain syystä myöhemmin joudutaan palaamaan jonkun tietyn asukkaan tietoihin. No, sitten se ensimmäinen lokero siellä, eli ohjelman numero, onkin nyt sitten sellainen, mihin ei voida edes puuttua, eli se on harmaana, siitä ei sinänsä tarvitse välittää mitään, mutta sanotaan nyt tämä, ettei kukaan sitä ala ihmetellä jälkikäteen, eli tämä on nyt sitten tällainen automaattinen juokseva numerointi, mitä tämä ohjelma automaattisesti sinne käyttää, eli ensimmäinen asukas saa sitten numero 1 ja seuraava numeron 2, ja sillä ei ole nyt sitten mitään tekemistä tämän asukkaan tutkimustunnuksen kanssa. Jos asukkaan tutkimustunnus keksitään määritellä osastolla itse, niin montako merkkiä tuohon mahtuu? Se on hyvä kysymys. Dina ehkä osaa vastata tähän. Sitä ei ole missään noissa ohjeissa eikä myöskään demoversiossa huomattu, että me laskettaisiin, että toi on toi rivitila, mitä siinä on käytössä. Mä olen itse siihen käyttänyt 6 kirjaimisia tunnuksia ja ne on onnistunut ihan hyvin. Eli mä uskon, että mikä tahansa siellä osastolla laitetaan tunnukseksi alkaa olemaan jo niissä rajoissa. Mutta mikäli se ei mahdu, niin sitten täytyy miettiä, että millä keinolla sitten lyhentää sitä tunnusta kuitenkin, että itse osaa tunnistaa sen oikein. No niin, mennään eteenpäin. No, tässä onkin nyt sitten oikeastaan aika hyvä esimerkki tästä tutkimustunnusasiasta, eli älkää tehkö näin. Täällä on nyt tämä tapausharjoituksistakin tuttu Greta G. täällä asukkaan tutkimustunnuskentässä, mutta ei asukkaan nimeä. Ei tunnistetietoja. Se on nyt vaan tähän teknisistä syistä jäänyt. Muutenhan nämä sitten lähtee etenemään tästä nämä kysymykset ihan sen paperilomakkeen mukaisessa järjestyksessä, että näissä ei liene epäselvää. Ja no, se tutkimuspäivähän tulee tähänkin kohtaan automaattisesti, eli sitä ei tarvitse erikseen enää lähteä muuttamaan. Sitten kun siirrytään asukkaan tiedot osa kakkoseen, no sillä jatkuu vielä nämä loput riskitaustatiedot asukkaasta, ja sen jälkeen nyt sitten täällä aivan alaosassa on se kaikista tärkein asia, eli antibiootti- ja hoitoon liittyvä infektiotiedot, missä on nämä paperilomakkeesta tutut 3 vaihtoehtoa, eli onko asukkaalla tutkimuspäivänä antibioottiprofylaksi tai antibioottihoito, tai varmistettu tai todennäköinen hoitoon liittyvä infektio, tai sitten molemmat, eli antibiootti ja hoitoon liittyvä infektio. Ja näistä valitaan vain ja ainoastaan 1, ja 2 valitseminenhan ei nyt olekaan tässä tietenkään edes mahdollista teknisesti. Ja nyt sitten näihin liittyy jo vähän enemmän erinäisiä huomioitavia asioita ja yksityiskohtia, niin Dina lähtee niitä nyt sitten tarkemmin teille esittelemään. Kiitos. Hei vaan, pääsen minäkin tänne tietokoneen ääreen ja mä taidankin olla sitten hetken aikaa pidempään nyt Teemu ja Sanjan jälkeen. Eli lähdetään jatkamaan näitä tietoja, mitä täältä tulee. Ja täältä tämä tallennusohjelma on
tehty, ei meidän taholta, mutta ulkopuolisen taholta, hyvin fiksuksi siinä suhteessa, että aina jos te teette semmoisia valintoja, että sillä valinnalla on joko vaikutus johonkin toiseen asiaan, niin se antaa teille muistutus- tai huomautusviestin siitä. Ja tässä, kun ollaan nyt valittu molemmat, eli kyseisellä henkilöllä, asukkaalla on tämä antibioottihoito ja hoitoon liittyvä infektio, niin silloin hän ilmoittaa, että silloin täytyy täyttää myös nämä tiedot näistä kahdesta lomakkeesta. Ja nämä kaksi osiota on ne, missä on ensimmäiset niin sanotut pakolliset kentät. Ja sitten jos te myöhemmin muutatte niitä tietoja, tai myöskin tallennusvaiheessa, jos valitsette vain toisen, eli antibioottihoidon tai sitten tämän hoitoon liittyvän infektion, niin tämä ohjelma huomauttaa teille siitä, että silloin, jos te valitsette vaikka tämän B-osion, niin A-han tallennetut tiedot, jos teillä on ollut tämä molemmat valinta aiemmin, niin ne kaikki häviää ja tuhoutuu. Ja jos se lopulta päädytäänkin siihen, että olikin kyseessä molemmat, niin silloin teidän täytyy tämä A-osion tiedot täyttää tänne uudestaan. Monimutkainen selvitys, mutta täällä tarkoituksena on se, että teitä tietyllä tavalla herätteellä siinä tallennusvaiheessa, ettei tapahdu mitään radikaalia virhettä ja jotain tärkeää häviä. Ja pahoittelut meistä riippumattomista syistä, nämä varoitukset on usein täällä englanniksi ja nämä toimintavalikot kyllä löytyy sitten suomeksi, mutta mikäli on joku semmoinen kohta, mitä te ette välttämättä ymmärrä tai että teillä on vaikeuksia edetä eteenpäin, niin mielellään Saija ja minä autetaan teitä näissä tilanteissa. Nyt kun me ollaan päästy nämä molemmat valitsemaan ja lähdetään tallentamaan tänne antibioottitietoja, niin me otetaan tämä lisää uusi antibiootti. Sen jälkeen avautuu antibioottien tämä oma taulukko, johon alasvetovalikosta lähdetään valitsemaan antibiootin nimi. Tai sitten kirjoitetaan se vapaaseen tekstiin. Ja tässä sitten teille tiedoksi, että ulkopuolisesta tekijästä johtuen antibioottien nimet löytyy englanninkielisenä vaikuttavan aineen mukaisesti. Teillähän on käytössä mikrobilistat, jotka on suomenkielisiä, ja ne auttaa teitä siinä suhteessa, että jos teillä on tiedossa vaikka kauppanimi, niin pystytte päättelemään, mikä se vaikuttava aine on. Mutta mikäli ei löydä sitä oikeaa, niin tähän vapaa tekstikenttään voi kirjoittaa sen nimen, mikä teillä on käytössä. Ja jos teillä on tietoa, niin voitte toki käyttää tätä ATC-koodia, mutta me mielellään hoidetaan se täyttäminen teidän puolesta, että siten, miten se teille on yksinkertaisinta, teette ja toimitte. Tämä antibiootin nimi on tämä ensimmäinen pakollinen kenttä, eli jompikumpi, joko tuolta alasvetovalikosta tai tämä alhaalla oleva vapaa teksti. Ja sen lisäksi tulee antibioottihoidon tyyppi ja hoidon syy valittavaksi. Ja nämä löytyy sieltä kakkososiosta. Tämän jälkeen olevat tiedot on vapaaehtoisia tallentaa, että näillä pääsee jo eteenpäin, mutta mielellään otamme kaikki tiedot tietenkin. Antibioottihoidon tyypistä on se normaali alasvetovalikko kuin myös sitten antibioottihoidon syystä. Sen jälkeen kun sinne on lisätty tämä antibiootti, niin se antaa teille tämän ensimmäisen valikon ja silloin se näyttää teille se valittu antibiootti, minkä te olette sinne lisännyt. Ja te voitte maksimissaan 4 antibioottia lisätä. Ja jos näitä tietoja halutaan muuttaa, niin tästä sinisestä osiosta, missä löytyy tämän antibiootin nimi tai vaikuttavan aineen nimi, niin niitä tietoja sen sisällä voidaan täydentää ja muuttaa. Mikäli sitten taas tulee väärinkirjaus, niin tästä punaisesta delete-poistonäppäimestä on mahdollisuus poistaa, jolloin kaikki tiedot, mitä te olette sinne antibiootin, tämän yhden antibiootin sisälle tallentanut, häviää täältä, ja niitä ei ole jälkikäteen uudelleen saatavissa. Hoitoon liittyvien infektioiden puolella toiminta on samalla periaatteella, eli lisätään uusi infektio, ja täällä pakolliset kentät ovat infektiokoodi ja mikrobin nimi. Ja infektiokoodista, kun lähdetään etsimään, niin sieltä löytyy näitä
näitä alasvetovalikosta nimiä, ja ne on hyvin tuttuja. Siihen voi toki lähteä kirjoittamaan sitä alkua niistä sanoista, mitä lomakkeissa on, ja sen jälkeen avata se alasvetovalikko, jolloin sieltä löytyy siitä oikeasta aakkoskohdasta, eli täältä löytyy ne suomenkielisenä. Mikrobin nimet puolestaan teillä on olemassa tämä erillinen lomake, missä nämä pitkät nimet ollaan lyhennetty. Viimeisen ohjelman päivityksen yhteydessä lyhenteiden käyttö poistui, ja täältä alasvetovalikosta löytyykin sitten englanninkielisenä koko nimivalikko. Eli jos ajatellaan, että meillä olisi vaikka virtsatieinfektio kyseessä, ja kyseisellä henkilöllä kasvaa E. coli, joka olisi lyhennettynä ESCOL, niin täältä alasvetovalikosta löytyy sitten Esterihakoli, eli ei edes sitä lyhennettyä versiota. Pahoitellaan tästä hetkellisestä haasteesta, mitä teillä on, mutta huomasin, että kun tätä muutaman kerran käytti, niin tämä oli yllättävän. Täältä löytyy ne samat mikrobit aika usein. Sen jälkeen, kun mikrobinimi on valittu, niin tämä ohjelma automaattisesti kertoo, mikäli kyseiseen mikrobiin liittyy antibioottiherkkyyksien merkintä. Ja sittenhän se myös ilmoittaa suoraan, mitkä herkkyydet tarvitsee merkitä. Eli tästä E. colista tarvitsee merkitä tätä kolmannen polven kefalosporinit ja karpapeneemit. Ja sen jälkeen sieltä pystyy valitsemaan sen herkkyyden. Ja tässä on nyt käytetty näitä englanninkielisiä termejä, mutta ne lyhenteet ovat samat kuin siinä tutkimuslomakkeessa, joten näiden kautta pitäisi olla kohtuullisen helppoa löytää se oikea vaihtoehto. Ja mikäli on vaikeuksia ja haasteita näiden lomakkeiden täytössä, niin mielellään saajan kanssa autetaan. Että tähän on järjestelmään tehty käännösversio, mutta käännösversio on selkeästi osittainen käännös, että osa sanoista on englanniksi. Infektioissa on ihan sama toiminto, eli maksimissaan 4 infektiota voidaan lisätä sinne. Tarvittaessa niitä infektion sisällä olevia tietoja voidaan muuttaa valitsemalla se sininen nimi, ja myös voidaan poistaa painamalla punaista delete-näppäintä. Tämän jälkeen, kun on nämä kaikki tiedot tätä datakautta syötettyä, niin on tietenkin kiinnostuksen kohteena saada tämmöinen oma väliraportti. Raportit ikkunasta, kun valitaan, niin sieltä välilehdeltä löytyy näytä raporttiosio. Ja sen valitsemalla aukeaa tämä raporttisivu. Raporttisivu voidaan tulostaa tai tallentaa omalle koneelle, mutta tästä isompana huomiona tekisin sen, että tämä raportti koskee puhtaasti tätä yhtä toimintayksikköä ja on englanninkielinen, ja tänne yhteistyötilaan tulee olemaan sairaanhoitopiirien yhteyshenkilöiden käytettävissä tämmöinen suomenkielinen versio, mihin ne luvut voidaan muuttaa ja siirtää, jolloin sitten toimintayksikkö saa hyvin nopeasti itselleen suomenkielisen raportin näistä omista luvuistaan. Mutta tämä on semmoinen englanninkielinen raportti, mitä kannattaa katsoa ja tutustua, koska sitä kautta pystytään myös tarkistamaan niiden omien syötettyjen tietojen paikkansa pitävyys. Ja omat tiedot onkin hyvä käydä läpi ennen kuin niitä lähtee lähettämään THL:lle. Ja miten niitä lähetetään THL:lle, tulee Teemu jatkamaan.